Kassandran huuto. Se on keskusteluohjelma ohitetuille. Siis sellaisille hahmoille, joilla on kiinnostavaa, tärkeää, usein jopa radikaalia asiaa, mutta joiden viesti on ehkä liian hapokas. Ja tämän päivän Kassandran huudon vieras on ihminen, jota olen seurannut 90-luvulta asti. Hän on dosentti ja kirjailija Jari Ehrnrooth. Tervetuloa. Moi, moi. Ole hyvä ystävä. Tosiaan siis, niin kuin tuossa äsken sanoin, että jos nyt lähtisin luettelemaan kaikkia, mitä olet tehnyt sieltä 90-luvun alusta saakka, niin ei me muuta ohjelmaa tarvittaisikaan, mutta nyt on tämä sun ikään kuin viimeisen 5 vuoden tuotannosta kysymys. Mä oon nimittäin huomannut, että susta on kuoriutunut tämmöinen radikalisti, eli että sä oot, mä en tiedä kumpi järjestys on oikea, että oliko sä ensin radikalisoitumassa vai kävikö niin, että ensin sut nähtiin tämmöisenä ikonoklastina ja sitten siitä kiitoksena sä ajattelet, että okei, bring it on, että kerrotaan tämä koko juttu. Mitä tapahtui viimeisen 5 vuoden aikana? No, mä oon ensinnäkin pitänyt itseäni aina radikalistina tai radikaalina siinä mielessä, että mun niin kuin kirjailijan innoitus on sitä, että mä niin kuin lähden kamppailemaan jotain valhetta vastaan. Mä haluan niin kuin sanoa jotakin, mitä kukaan ei ole sanonut ja joka nyt juuri on tarpeellista. Et se tavallaan saa mut niin kuin syöksymään jotain kohti ja sitten mä tulen sitä kautta sanoneeksi jotain radikaalia. Näin mä sen niin kuin mielen. Et se on niin kuin se kokemus. Viimeisen 5 vuoden aikana on tapahtunut se, että mä olen palannut niin kuin yhteiskunnalliseen keskusteluun. Mulla edelsi semmoinen jakso, että mä olin keskittynyt aika paljon kaunokirjalliseen tuotantoon. Niin, sä teet näytelmiä ja proosaa ja romaaneja. Joo, mulla on niin kuin ehkä vähän vajaa puolet mun tuotannosta on kaunokirjallisuutta niin. Ja mä oon kirjailijaliiton jäsen ja niin poispäin. Mutta sitten, ja miksi mä olin poissa yhteiskunnallisesta keskustelusta, johtui siitä, että mulla oli semmoinen tunne, että mulla ei ole mitään sanottavaa. Mulla ei ole niin kuin mitään lisättävää niin. Siihen keskusteluun, jota käydään. Ja mä olin aika pitkälle tämän pohjoismaisen hyvinvointijärjestelmän kannattaja. Mä näin siinä heikkouksia ja ongelmia, mutta mulla ei ollut mitään vaihtoehtoa sille. Sitten reilu viisi vuotta sitten mä aloin pohtimaan tätä hyvinvointiajattelua. Oli sellainen keskustelu, joka liittyy Pekka Himaseen julkaisuihin ja muuta. Ja totesin, että tässä on selkeä ongelma, että hyvinvointi on määritelty päämääräksi, vaikka se on oikeastaan vain edellytys hyvälle ja arvokkaalle elämälle. Ja sitten mä rupesin miettimään, mistä tämä johtuu. Ja siitä niin kuin tavallaan käynnistyi sitten, ja noin 3 teosta, jotka tuossa onkin esillä, eli Toivon tarkoitus, Hyvin toimintayhteiskunta ja 10 vaatimusta vapaalle ihmiselle, niin ne on kaikki tavallaan niin kuin vastausta, jotka liittyy tähän. Äsken oli semmoinen oikeasti surullinen hetki, että joo, kyseenalaistettuasi hyvinvointiyhteiskunnan eettisen ja sen moraalisen premissin, niin sinun on kohdistunut valtavasti huomiota ja aika negatiivista huomiota, niin äsken oli semmoinen tilanne, missä meillä oli tämmöinen taustakuva, missä oli 3 symbolia. Siellä oli hakaristi, siellä oli punatähti ja sitten oli Isiksen lippu, joka liittyy siis kollektivismiin, josta me toki tänään puhumme. Mutta me otimme sen pois, koska näin uhkailu toimii. Itsesensuuria. Se on itsesensuuria. Sinun on kohdistunut uhkaa ja sä oot joutunut reagoimaan siihen uhkaan ja joku toinen ihminen olisi saattanut menettää työkykynsä ja terveytensä. Miltä se Jari Ehrnrooth tuntuu, että ei voi maltillisesti puhua yhteiskunnallisista asioista ilman, että valtava joukko ihmisiä alkaa masinoida, ei ainoastaan vihakampanjaa, vaan ihan todellista uhkaa, joka kyllä kaikilla ihmisillä menee ihon alli. Miltä se tuntuu? No siis semmoinen jatkuva varautuminen, niin sehän tuntuu siltä, että ihminen on vähän niin kuin jännittynyt ja stressaantunut. Että kyllä se on silläkin tavalla muuhun vaikuttanut, mutta ehkä se ennen kaikkea tuntuu aika absurdilta, kun mä palasin tähän yhteiskunnallisen keskusteluun, että mitä on tapahtunut, kun se on muuttunut tämmöiseksi. Koska 90-luvulla, jolloin mä olin paljon myös yhteiskunnallisessa keskustelussa, niin ei se ollut näin raakaa, näin
näin niin kuin tämmöistä uhkailevaa ja leimaavaa ja kaiken kaikkiaan sellaista, että joka karkottaa niin kuin monia ihmisiä pois siitä keskustelusta. Että mä olen niin kuin ryhtynyt miettimään sitä, että mitä on tapahtunut. Ja kyllähän se on tämä sosiaalinen media ja se, että meillä ei ole verkossa julkaisijan vastuuta, joka loppujen lopuksi johtaa tähän. Se on mun teesini. Ja mä olen varma, että jotakin tälle asialle tullaan tekemään, koska tämä on niin kuin oikeusvaltion kannaltakin ongelma. Mutta kyllä myöskin siis jotain on meidän kulttuurissa tapahtunut sellaista, että ihmiset on regressoitunut. Ihan siis kouluja käyneet, ammatissaan menestyneet ihmiset. Niin kuin raju siirtymä varhaisempaan kehitysvaiheeseen. Heistä on tullut lapsia, siis semmoinen infantiili kiukuttelu ja uhkailu ja ikävyyksien järjestäminen ja erilaisten julkaisukieltojen masinointi. Mm. Niin jotain erikoista on tapahtunut, kun näistä on tullut hauraita, näistä kollektivisteista. Itse asiassa niiden tämmöinen tavallaan tunneilmaisu, oot sä sitten kommunisti, natsi tai jihadisti, se tunneilmaisu on hyvin samanlainen. Ja siihen liittyy näitä viholliskuvia ja väkivaltafantasioita. Mm. Kyllä, joo. Siis tuo oli toinen yllätys mulle, että siis meillä on edelleen hyvin voimakkaana elää tämä tämmöinen totaalidemokratian perinne. Eli siis on ihmisiä, jotka näkee tehtäväkseen, niin kuin unelmakseen sen, että kaikki alkaisivat ajatella samalla tavalla. Mä luulin, että se on vähentynyt. 90-luvulla näytti siltä, että esimerkiksi Suomi on muuttumassa yhä enemmän yksilöiden yhteiskunnaksi. Ja moniarvoiseksi. Moniarvoiseksi ja moniäänisyys sallitaan ja käydään kiinnostavaa keskustelua. Ja sitä käytiin jopa vuodesta 18. Niin. Oli lupa käyttää monia nimiä ja käydä avointa keskustelua siitä. Nyt kaikilla rintamilla on menty niin kuin lukkoon ja haetaan yhtä totuutta ja sitten meillä on muutamia leirejä, jotka puolustaa omia totuuksia ja käy niin kuin keskenään sotaa. Niin ja siis lukuun ottamatta sinua ja vähäisemmässä määrin minua ja joukkoa muita tämmöisiä uskallikkoja, niin kyllähän iso osa ihmisistä on tehnyt tämmöisen johtopäätöksen, että kyllä ihmisen työ on rakentaa yhteiskuntaa, mutta minä en siihen julkisesti voi osallistua, koska se on näin myrkyllistä. Mua kiinnitän tämmöiseen huomiota, että kun mä juttelen niin kuin vallanpitäjien kanssa, niin se, mitä he keskustelee kahden kesken, niin kuin vaikka me keskusteltiin tuossa vajaa tunti ennen kuin tämä alkoi, niin se puhe ja ne asiat ja ne teemat ja ne tosiasiat ja yksityiskohdat ovat aivan eri asia kuin mitä he ollenkaan uskaltaa sanoa mediassa, koska he tietää sen seuraamuksen. Eli meiltähän steriloidaan tällä hetkellä tätä moniarvoisuutta ja ihmisen itseilmaisuuden vapautta. Meillähän on syntynyt sellainen tilanne, jossa tärkeistä perusteluista asioista ei saa käydä keskustelua, tai se sanktioidaan niin, että ihmisestä tulee tämmöinen persona non grata. Mun ajatus on tämä, että käydään lyhyesti läpi se, että mikä johti siihen, että olet saanut siis järkyttäviä uhkauksia ja julkista vainoa ja sun työtehtäviin on vaikutettu ja kaikkea semmoista, mitä ei ole syytä tässä nyt mainita, koska se liittyy sun kokonaisturvallisuuteen, mutta tosiasia on se, että sä olet joutunut siis tekemään isoja ratkaisuja, jotta sinä ja perhe olette niin turvassa kuin ihmiset voi Suomessa olla. Niin mennään tähän vaatimusten tasa-arvoon. Tämmöinen karkea jako. On ihmisiä, jotka vaatii lopputulosten tasa-arvoa. Se tarkoittaa sitä, että kaikki pitäisi tasata. Lopputulosten tasa-arvo, esimerkiksi, että ahkeruudella tai lahjakkuudella tai onnekkuudella ei ole väliä. Se on vähän niin kuin Pohjois-Korea tai Albania tai Neuvostoliitto. No sitten on tämä mahdollisuuksien tasa-arvo, jossa kaikille suodaan mahdollisuus, mitä ikinä he haluavat tehdä, niin yhteiskunta takaa sen mahdollisuuden. Koulutuksen ja rahoituksen ja muilla on siis keinoja toteuttaa itseään. Ja sitten on se sinun tuoma vaatimusten tasa-arvo. Mikä tämä vaatimusten tasa-arvo on? No joo, tämä on hyvä, että otit tämän esiin, koska tätä kautta mä voin esittää sen pääpointtini, joka liittyy just siihen oivallukseen, jonka mä tein noin 5 vuotta sitten. Että tämä hyvinvointijärjestelmän ongelma ei oikeastaan olekaan vaan pohjoismaisen mallin ongelma, vaan se on koko liberaalin ajattelun lähtökohdissa oleva ongelma. Eli
silloin 1700-luvun lopulla, kun tämä vapauden yhteiskunta syntyi länsimaissa, niin se syntyi semmoisen olettamuksen aikana, että luoja on luonut ihmisen ja suonut ihmisille tiettyjä ominaisuuksia, jotka on syntyperäisiä. Näihin ominaisuuksiin kuuluu vapaus, järki, omatunto. Ja nyt te sanotte, että no se oli 1700-luvun lopulla, mutta katsotaanpa ihmisoikeuksien julistus vuodelta 1948, toisen maailmansodan jälkeen. Mitä sen ensimmäinen artikla sanoo? Se sanoo juuri saman asian. Siis se sama usko on edelleen. Eli liberaali ajattelu ei ole kyennyt uudistumaan siinä, että se olisi muodostanut uuden ihmiskuvan, joka vastaisi sitä totuutta, joka me nykyisin tiedetään. Ihmistä ei ole luonut luoja, vaan evoluutio. Ja ihmisellä ei ole syntyperäisenä tämmöisiä ominaisuuksia. Mutta ei tästä saa vielä tapoukkaa. Vapaus niin. Ei ole syntyperäinen ominaisuus, vaan se on kyky, joka saavutetaan kulttuurin, kasvun, moraalisen kehityksen kautta. Kun ihminen ikään kuin voittaa luontonsa ja kykenee hallitsemaan itseään. Se on enemmänkin tällainen ominaisuus. Ja tämä vaatimusten tasa-arvo tulee juuri tästä. Eli mun teesi on se, että kun liberaalissa ajattelussa on ajateltu, että tämä mahdollisuuksien tasa-arvo on juuri sitä positiivisen vapauden käsitettä, että ei riitä, että poistetaan esteitä, on annettava myös kykyjä ja mahdollisuuksia, niin nämä mahdollisuudet on sitä, mutta ne mahdollisuudet eivät riitä, tarvitaan vaatimukset. Se usein niin kuin erottelee sen, että miksi meillä esimerkiksi tämä pohjoismainen malli ei ole onnistunut luomaan sitä, että eikö koulutustausta periytyisi edelleen. Niin. Se johtuu juuri siitä, että koulutettujen ihmisten perheessä lapsille asetetaan vaatimuksia enemmän kuin kouluttamattomia. Tämä on mun teesi. Siis toisin sanoen niin kuin koulutettu, kulttuurisesti sivistynyt luokka on aina tiennyt sen, että lapsille pitää asettaa vaatimuksia. Ei se tapahdu niin, että annetaan pelkästään mahdollisuuksia. Tämä on myös kulttuurisen vertailun asia. Että kun me verrataan niin kuin länsimaista kulttuuria tällä hetkellä kiinalaisen kulttuuriin ja aasialaisen kulttuuriin laajemmin, niin tämä on minusta tosi huolestuttavaa, että mä näen siltä, että aasialainen itsekuri ja aasialaiset kurikulttuurit on kenties tehokkaampia ja voittoisampia ja vahvempia juuri tässä mielessä, koska ne onnistuu tämän ikävä kyllä kollektivismin kautta luomaan sen vaatimusten paineen, joka kohdistuu kaikkiin. Se tekee niistä niin kuin voimakkaampia, vahvempia monessa mielessä. Runsaassa 50 vuodessa tapahtui sellainen kehitys, että sosiaalimenot yli 10-kertaistui. Mm. Mutta se ei johtanut hyvinvointiin. Mm. Et itse asiassa terveyserot ovat revenneet. Ja sun kirjoista löytävien esimerkkien perusteella ne johtuu juuri tästä hyvinvointiyhteiskuntamallista. Mm. Eli että kun on sallittu tämä levoton hedonismi ja jatkuva mielihyvän perässä juokseminen, niin se on aiheuttanut radikaalin, joka näkyy jo elinien odotteessa. Mm. Eli tämä hyvinvointiyhteiskunta ei siis tuota hyvää vointia. Ei se tuota hyvinvointia siinä mielessä, että se onnistuisi ratkaisemaan ne ongelmat, joita varten se on syntynyt. Eli sehän tavallaan luotiin juuri sen vuoksi, että se ratkaisisi sen, että ei synny enää syrjäytymistä ja ei synny enää tämmöisiä ryhmiä, jotka jää niin kuin tämän hyvän kehityksen ulkopuolelle ja muuta. Mutta ei se ole onnistunut ratkaisemaan sitä. Ja mun mielestäni se ei voikaan onnistua niin kauan, kun kysymys on tällaisesta sosiaalipolitiikasta, jossa vain niin kuin annetaan asioita velvoittamatta jotakin. Että meidän on niin kuin alettava kehittää tätä järjestelmää siihen suuntaan, että niin kuin velvollisuudet ja velvoitteet rakennetaan sinne sisään, että aina kun annetaan jotakin, niin se edellyttää jotakin. Eli kysymys on siis yksinkertaisesti niin kuin sopimuksista, että mielletään nämä asiat sopimuksista, kun ihmisellä se on sopimus toisen kanssa. Sulla on velvollisuuksia ja mulla on velvollisuuksia. Sulla on hieno määritelmä, että itsekuri on persoonaa rakentavaa itsensä rajoittamista. Mm. Eli että se, mitä ihmiset tarvitsevat, on vapaus, koska se johtaa niihin asioihin, mitkä arvokkaaseen ihmisyyteen kuuluu. Mutta se vapauden hinta on nämä velvollisuudet tai vaatimukset, niiden vaatimusten kanssa eläminen. Ja nyt kun tämä hyvinvointiyhteiskunta on selvästi ne vaatimukset
niin kuin se taakka on otettu pois ihmisiltä. Mehän saamme olla niin kuin me haluamme. Mm. Ja. Tämä on vaikea kysymys niin. Liberaalien ajattelulle. Siis nythän on just näin, että nämä 1900-luvun kaksi kollektivistista suurta aatetta, niin kuin nationalismi ja sosialismi, niin ne on niin kuin kärsinyt tavallaan haaksirikkoja rappiaa ja voi olla, että meillä on uusi nationalistisia liikkeitä ja muuta, mutta mä en oikein usko, että nationalismi, enempää nationalismi kuin sosialismi, joka tekee paluuta, että liberalismi on kuitenkin se johtava aate. No ajateltiin silloin 1900-luvulla monessakin vaiheessa, että liberalismi on just se, joka kuolee pois, mutta oikeasti se säily. Ja nyt meillä on, pitäisi niin kuin pystyä kehittämään tätä liberalismia siihen suuntaan, että juuri nämä vaatimukset ja velvollisuudet, ne niin kuin kirjoitetaan sisään tänne yksilöllisyydestä lähtevään liberalismiin. Siis mä puhun vastuullisesta individualismista. Se niin on mun, siis, se on mun niin kuin ohjelmani. Siinä on tämmöinen jako, että on yhteisvastuu ja sitten on yksilövastuu. Mm. Ja sitten sä toteat, että se yhteisvastuu aiheuttaa ongelmia, koska se syyllistää kykenevät tekemään asioita niiden puolesta, jotka voisivat kyetä, mutta jotka tämän mallin mukaan tosiasiassa syrjäytyvät. Kyllä näin. Ehdottomasti sinne tulee tämä tavallaan tämmöinen toiset elävät toisten kustannuksella tyyppinen tilanne. Ja sen poliittinen hyväksyttävyys ei voi jatkua loputtomiin, että se varmasti kriisiytyy tavalla tai toisella. Ja onhan se myös käynnistänyt muutoksia muissa Pohjoismaissa, joissa niin kuin sosiaalipoliittista järjestelmää on aika radikaalisti kehitetty. Suomessa ei vielä, mutta se tulee tapahtumaan Suomessakin. Mutta tämä ei ole tavallaan se filosofisesti tärkein juttu. Tärkein juttu oikeastaan tämä, että kun jokainen ihminen omistaa oman elämänsä, se on sen niin kuin liberaalin ajattelun kaikkein pyhin. Ja sillä ei ole niin kuin vaihtoehtoja, että jokainen omistaa elämänsä sen takia, että jokainen on ainutkertainen yksilö. Jokaisella on niin kuin oma maailma sisällään, jota me emme tunne ja tiedä. Eikä kukaan muu voi mennä sanomaan ihmisen puolesta, miten sun tulisi elää. Niin tämä on oikeasti myös vaikea kysymys, että miten me sitten ne vaatimukset kirjoitetaan sisään tähän individualismiin. Tavallaan se yksinkertainen helpoin tapa on ajatella, että kaikki eläkööt, eikä kukaan omalla tavalla, eikä kukaan puutu kehenkään elämään. Siis toisin sanoen, niin kuin Clint Eastwood sanoi, että everybody leaves everybody alone. Mutta se ei niin kuin mun mielestä toimi. Se johtaa juuri näihin ongelmiin, jotka me nähdään muuten. Samat elintapaongelmat me nähdään myös tällä markkinamallissa, eli Yhdysvalloissa esimerkiksi. Mutta tämä vaatimusten puuttuminen ja tämä yhteisvastuu, kun se on johtanut tilanteeseen, jossa siis itsekeskeisyys rehottaa huono käytös, niin kuin ihmiset tietävät. Päihdeongelmat, aivan massiivinen ongelma, ylipäänsä syrjäytyminen. Eli et ei pääse oikein missään vaiheessa rakentamaan sitä omaa elämäänsä. Nyt, jos sitä ei voi kirjoittaa, mitkä olisi näitä niin kuin minimi, jos lähdetään siitä, että olisi vaatimusten tasa-arvo, niin mitä se konkreettisesti minimitasolla sitten voisi tarkoittaa? No, mä puhun semmoisesta kuin yleisestä vastuuperiaatteesta, niin. Joka on mun täydennykseni niin kuin näihin klassiseen liberalismiin liitettyihin eettisiin periaatteisiin, joista sanotaan niin kuin Immanuel Kantin kategorinen imperatiivi on monille tuttu, ja sitten on John Stuart Millin vahinkoperiaate on tuttu. Eli jokainen voi käyttää vapauttaan oman onnellisuutensa tavoitteluun niin pitkälle, kun se ei haittaa muiden vapauden tavoittelua. Ei rajoita muita. Mutta mä kirjoitan tämän vahinkoperiaatteen niin, että jokainen ihminen on niin kuin yleisen vastuuperiaatteen, niin että jokainen ihminen on vastuussa vapautensa käyttämisestä ja sen seurauksista kaikille niille, joita se koskee. Eli sillä tarkoittaa silloin sitä, että otetaan vaikka tämä terveys. Niin kun me ollaan semmoisessa järjestelmässä, jossa terveyskustannukset rahoitetaan käytännössä hyvin pitkälle julkisista varoista. Ja tämä on itse asiassa kaikissa Euroopan maissa, mutta hyvin pitkälle muissakin länsimaissa se on totta, että se on näin. Ei terveys voi tulla ilman julkista subventiota. Se terveydenhuolto ei toimi. Ja se oli muuten John Lockenkin teesi, että terveys kuuluu näihin valtion hoidettaviin asioihin, yleinen terveydenhuolto. Niin tästä seuraa se, että jokainen
on omasta terveydestään vastuussa myös vähän muille kuin itselle. Se on kova juttu, se on kova juttu. Tätä me ei haluta hyväksyä. No ei, ei. Ja siis nyt moni miettii siellä, että miten tämän tyyppisestä puheesta voi saada siis tappouhkauksia ja fasistisyytöksiä ja ties vaikka mitä sensurointi tämmöistä. Mutta sitten tämä lopulta menee siihen, että kun se työikäinen passiiviväestö imee yhä suuremman ja suuremman osan sen aktiiviväestön tuotannon arvosta, ja me ollaan hyvin lähellä sitä, että, tai siis ollaan ohitettu se piste, jossa meillä on niin kuin mahdollisuus sitä rahoittaa, jolloin me tarvitsemme siis terveempää kansaa, kyvykkäämpää kansaa. Siis tarkoittaa sitä, että kun sanotaan aina, että koulutuksella Suomi nousee, niin ei se näemmä nouse. Siis kyllähän siis koulutusta on tarjolla, ja moni lukee vaikka kuinka monta tutkintoa, eikä silti pääse työelämään, koska on ymmärtänyt väärin sen, että millä perusteella joku sut palkkaisi. Eli koulutuksen lisäksi tarvitaan osaamisen kasvua, valtavaa osaamisen kasvua. Ja tarvitaan tämmöinen moraalifilosofinen herääminen, että mitä se tarkoittaa se, että mä vaadin itseltäni paljon, jotta mä voisin syntyä vapaaksi ihmiseksi. Tämä on se iso kysymys. Nyt kun sä et kirjoita erityisen kärkevästi, mutta sä kirjoitat semmoisilla sanoilla, että se selvästi laukaisee näissä ihmisissä, mitä se sitten onkaan. Häpeää kokemuksen, että heidät nähdään. Tai se, että sä teet jotenkin heidän vankilansa niin kuin ilmeiseksi. Ja sitten ne on semmoisia asioita, mistä ei oikeasti voi kinastella, tiedätkö? Niin kuin on vaikea sanoa, että toi ei olisi mielekäs vaatimus tai toi ei olisi niin kuin mahdollinen ajatus. Minkä takia me olemme semmoisessa pattitilanteessa, että järkevistä ratkaisuista ei saa käydä edes keskustelua ilman, että menettää niin kuin kansalaiskelpoisuutensa? Mä itse luulen, että se on hyvin pitkälle johtuu tästä, että meillä tämä niin kuin vapauden ajatus tämmöisenä saa tehdä mitä haluaa, niin se on mennyt niin pitkälle, että aina jos esittää jotakin, joka vaatii ihmisiä niin kuin rajoittamaan, niin tulee tällainen vähän niin kuin lapsenomainen kiukkureaktio sitä vastaan, että ei, minulta ei viedä pois mitään. Elikkä se on ehkä se on loppujen lopuksi tällainen turhautumisesta ja pelosta seuraava aggressio, joka on näiden hyökkäysten takana, koska monesti sitä esittää myös tämmöiset ihan niin kuin oppineet ja sivistyneetkin ihmiset, jotka kokee uhkaavaksi, että niille sanoo vaikka niin sillä tavalla, että ylipaino ja lihavuus on niin kuin itse aiheutettua. Ei se kuulemma ole ollenkaan. Että onko se siis kapitalismin aiheuttama? Mitä se on? No, siihen on kuulemma kaikki sellaiset mekanismit, jotka eivät ole millään tavalla ihmisen omassa hallinnassa. Pakottavatko muuten tuloerot ihmisen polttamaan tupakkaa? Niin, niinpä. Tai pakottaako se, että joku onnistuu yrittäjänä jonkun toisen ihmisen siihen, että jättää hoitamatta lapsensa hampaat? Niinpä. Mikä tämä kausaliteetti on? Minua on ihmetyttänyt se, että kun näistä asioista keskustelee ja hakee niihin edes analyysiä, ei välttämättä vielä edes ratkaisua. Ethän sä noissa siis vaadi asioita niin kuin ratkaisutasolla. Et sä tuolla huuda, että sosiaaliturva on purettava, siellä ei ole yhtään sellaista lausetta. Mutta sä puhut siitä, että miten ohjattaisiin ihmisiä täyteen aikuisuuteen. Sä oot, Jari, tietenkin lukenut William Goldingin kirjan Kärpästen herra. Ja siinähän on, se on tarina lapsista, keskenkasvuisista ihmisistä, jotka saa valtaa, kun ei ole aikuisia. Joo. Nyt nämä käyttäytyy niin kuin aikuiset olisi kadonnut. Ja niillä on hätä. Ja sitten se viha ja aggressio ja painostus. Se on muuten mielenkiintoista, että kun ne on tuolla somessa ja tulee niitä uhkauksia. Mä tiedän, missä sun lapset käy päiväkotia ja kaikkea tämmöistä. Mä tiedän, missä sä liikut. Sitten kun nämä ihmiset kohtaa tältä vaan. Että jutellaan siitä meidän konfliktista. Ootko muuten koskaan tavannut tämmöistä? En. Joo. Ei ole tullut kukaan tällainen uhkailija puhumaan. No, mä oon jutellut niiden kanssa. Joo. Ne kyykkää silmänräpäyksessä. Ne on potala saman tien. Ei tarvii edes niinku kovistella, jutellaan vaan, katsotaan silmiin ja niinku täydellä miehuudella kohdataan se toinen ihminen ja sanoo, että hei, kun sä haluat pahaa mun lapsille,
Ja mä taas olen sitä mieltä, että mä olen valmis tekemään mitä tahansa, että mun lasten ei kävisi huonosti. Niin puhutaanko tästä asiasta? Mm. Että mikä on laukaissut tämän kiukun? Mm. Tämä on muuten yksi syy, minkä takia silloin, kun se vaino on todellista ja oikeasti vaarallista, se kohdistuu tyypillisesti heikompiin. Mm. Pienikokoisiin naisiin. Mm. Sitten jos naistii heikkoutta, niin sit siinä ei ole mitään. Niin kuin. Eli näiden velvollisuuksien välttely, kun se on, siitä on tullut tämmöinen kulttuurillinen sakramentti, sehän vie sen vapauden, josta ne syyttää muita ihmisiä. Nehän on siis tavattoman kateellisia ihmisiä. Mm. Ne ei kestä sitä, että joku toimii vapaasti. Mm. Aivan varmasti siinä on tällainen resentimentti, tämmöinen kaunan ulottuvuus niissä reaktioissa. Se on ihan niin kuin ilmeistä. Ja sen takia niissä myös mennään henkilökohtaisuuksiin. Mikä meidän tämmöisessä sivistyskasvatuksessa meni pieleen? Eikö niin? Tämmöinen kantilainen deontologia, tämmöinen velvollisuusetiikka, niin kyllähän se on ollut meillä joskus. Ja semmoinen ajatus siitä, että ihmisen täytyy nousta oman luontonsa yläpuolelle, kasvattaa itselleen aikuisen ihmisen luonne, eikö niin? Kyllä. Kesytetään sitä luontoa, jossa sä et voi olla vapaa. Mm. Ja sitten kun sulle kasvaa aikuisen ihmisen luonne, niin sä voit olla kulttuurillisesti vapaa. Eikö niin? Tämä on sun keskeinen ajatus vapaudesta. Joo, siis lyhyesti sanottuna pieleen meni se, että 1960-luvulla tapahtui tämä kulttuurivallankumous, niin kuin tiedetään, joka niin kuin tyhjensi kokonaan sen kulttuurin sisällä olleen semmoisen arvoytimen, joka siihen asti oli ohjannut juuri jollain tavalla määräävällä tavalla henkisenä auktoriteettina, ja sillä oli uskonnollisia perusrakenteita, niin ihmisiä näihin velvollisuuksiin ja vaatimuksiin ja hyveisiin. Ja se niin kuin tyhjeni, ja sen tilalle ei ole tullut mitään. Ja sen tilalle tuli oikeastaan vaan tämmöinen niin kuin luonnollisen vapauden palvonta. Elikkä on niin tämmöinen niin kuin elukka-ihminen. Tavallaan. Siitä on tullut, sun pitää totella viettejä. Sun pitää totella viettejä ja sä löydät onnellisuutta sitä kautta. Ja siinähän on, ei se pelkästään niin kuin epätosiasia ole, että tämä luonnollinen ihminen vaati lisää vapautta. Mutta sen rinnalle ei ole tullut tätä niin kuin vastuullista vapautta riittävässä määrin. Ja mun mielestä me ollaan just siinä tilanteessa nyt, että ihmisyyttä määritellään uudestaan ja yritetään kirjoittaa siihen ihmisyyteen sisään nämä eettiset velvollisuudet ja vastuut, jotka veis kehitystä eteenpäin. Et mä näen tämän aikakauden semmoisena, että meillä on semmoinen käymisvaihe käynnissä. Et kysytään, millainen ihminen on, onko olemassa mitään yleistä ihmisyyttä ja mitkä olisivat niinku ihmisyyden velvollisuudet. Koska länsimaat on hätää kärsimässä juuri sen takia, että, niin, että Aasiassa nämä asiat on hoidettu, mutta ne on hoidettu sellaisella tavalla, joka ei sovi länsimaiseen individualismiin. Me ollaan niin kuin länsimaat on lähtenyt kulkemaan yksilönvapauden tietä ja nyt me ollaan vähän niin kuin ongelmissa tämän vapauden kanssa, että miten me saadaan sitä vapaudesta vastuullista vapautta ja pystytään korottamaan rimaa. Siis mä annan yhden esimerkin Harvardin yliopistosta. Harvardin yliopiston opiskelijoista, niin kuin Harvardin oman selvityksen mukaan 19% sisäänpääseistä on peräisin niin kuin 4 taustasta Taiwan, Kiina, Intia, Japani, joiden väestöosuus on Yhdysvalloissa semmoinen 3%. Ne on yliedustettuja. Niistä tulee 19%, mutta se tarina on paljon hurjempi. Että jos siellä ei olisi positiivista diskriminaatiota, joka toteutetaan näiden muiden testien kautta, muiden piirteiden kautta kuin akateemisen testin kautta, kun niillähän on valintokomiteat, jotka valitsee ne, niin jos pannaan pelkkä akateeminen testi, niin näistä 4 taustasta se olisi 43% se maailman ykkösyliopistossa. Eli toisin sanoen, mä tällä esimerkillä haluan niin kuin alleviivata sitä, että aasialaiset voittaa. Niin siellä on tämä velvollisuusetiikka, joka näkyy vaikka semmoisena, että paitsi että vanhempia pitää kunnioittaa ja pitää elää siivosti, niin pitää tehdä kovasti työtä sen oman tulevaisuuden eteen. Kyllä, ja sitä pidetään itsestäänselvyytenä. Joo. Meillä on semmoinen ero, että sä oot siis huomattavasti lempeämpi ja maltillisempi ihminen, mutta sitten sä oot ehkä optimistisempi, koska sä tuossa äsken sanoit, että
sä et usko, että tämmöinen niin kuin sosialistinen pakkovalta, kollektivismi tai sitten tämmöinen fasistinen pakkovalta, että ne voittaisi, mutta kuitenkin... Ei ne palaa. No mutta kato, on kuitenkin siis sen tyyppistä nationalismia, jossa on ihan selvä niin kuin väkivaltamauste mukana, ja sitten on myöskin sen tyyppistä vasemmistolaisuutta, missä hekumoidaan tällä ajatuksella, että kontrolloidaan ihmisten ajattelua, niin kuin olet saanut nähdä, sitä pyritään kontrolloimaan, mutta myös kontrolloidaan ihmisten muita vapauksia, siis lähtien terveyttä ja tämä. Et onhan nämä nousussa. On, se on totta. Niillä on tietty kaikupohja edelleen, mutta mä oon niin kuin mun ensimmäiseltä koulutukseltani historioitsija. Ja mun mielestä historiassa on hyvin vähän lainalaisuuksia, mutta yksi niistä on se, että mikään ei koskaan loppujen lopuksi toistu. Ja sen takia me pelätään aina vääriä asioita ja sen takia se paha, jota me ei osata pelätä, toteutuu. Näin kävi esimerkiksi 1930-luvun Euroopassa. Niin. Ei osattu pelätä sitä pahaa, mikä toteutui. Ja mä uskon, että jos jotakin kammottavaa ja pahaa meillä länsimaissa jälleen kerran tapahtuu kriisiaikojen seurauksena, niin se ei ole ollenkaan se, mitä me osataan pelätä, vaan se on jotakin muuta. No mutta hei, kansainvälisessä kilpailussa nyt Suomen yhteiskunta tekee itsestään heikompaa. Mm. Siis se on muutakin kuin velkaantuminen, se on väestön terveyden heikkeneminen, vanheneminen, jalostusarvon lasku, syrjäytyminen, päihdeongelmat, kaikki tämä, mihin helppo johtaa, se tekee heikon ja hölmön ihmisestä. Niin samaan aikaan, kun meidän niin kuin tämmöinen tosiasiallinen kyvykkyys heikkenee, joka tarkoittaa myös vapausasteiden vähenemistä, niin kuin itse sanoit, niin tuollahan maailmalla on ei-demokraattisia voimia, jotka eivät suinkaan heikkene niin kuin suorituskykyisen perusteella. Mm. Joo, kyllä mä pitäisin ykkösuhkana nimenomaan tätä niin kuin kiinalaista kollektivismia. Siis siinähän on sekin juttu, että se, että Kiina on onnistunut luomaan tämän kommunistisen kapitalismin, joka toimii kuin höyryjyrä tai mikä olisi nykyisin se oikea metafora. Mutta se todella toimii. Ja kaikki, jotka käy siellä, jopa niin kuin sellaiset niin kuin todella klassisen liberalismin kannattajat, kun käy siellä, niin tulee sieltä, että vau, miten se toimiikin. No, meitä edellä monissa asioissa. Samalla tavalla Natsi-Saksaa ihailtiin. Siis suomalainen älymystä ihaili Natsi-Saksaa, kun kävi siellä kyllä ennen näitä kristallioita ja vähän sen jälkeenkin. Kyllä, kyllä. Mutta siis niin. Kiinasta täytyy sanoa, että ne on onnistunut rikkomaan siis sen länsimaisen ajattelun perusidean, että kapitalismi ja markkinatalous ei voi toimia ympäristössä, josta puuttuu poliittiset vapausoikeudet. Eli tavallaan se demokratia ja markkinatalous kuuluu niinku yhteen. Se on ollut niinku länsimaisen ajattelun ihan niinku kivijalka. Ja nyt ne on onnistunut siinä ja länsimaat on ihan niinku ymmällä, että mitäs nyt? Mä edellisessä Cassandran huudossa opetin siis sivistyneempääni. Mun on pakko tehdä tämä uudestaan. Tämä palaa nyt tähän kommunismiin ja kapitalismiin, jotka tässä mun maailmankuvassa, ne on yllättävän lähellä toisiaan. Mä totean, että historiassa on paljonkin esimerkkejä siitä, että aika pitkään pystyttiin etenemään yhteiskunnassa kapitalismin ja valtion niin kuin hegemonian, siis kapitalismi ja valtio olivat liitossa, jossa esimerkiksi työläisten oikeuksia ohitettiin. Suomessa työläisten oikeudet on tunnistettu vasta 1940 tammikuussa. Ja kyllä Yhdysvalloissakin niin tosi pitkään mentiin niin, että siellä oli nämä ryöstökapitalistit, nämä rautatiet ja sun muut. Eli kyllähän valtio ja kapitalismi, niin nehän tuntee valtavaa viehtymystä toisiaan kohtaan. Ja ne on suhtautunut ennen sitä työläisten neuvotteluaseman tunnustamista, eli siis ammattiyhdistysliikettä, ne on suhtautunut työläisiin hyvin epäillen ja sortavasti. Ja nykyisin se kohdistuu ehkä enemmän tämmöisiin viimeisiin vapaisiin sieluihin, eli yrittäjiin, joilla on, niin kuin, ne on irtisanoutunut sosiaaliturvastaan ja nehän ei ole missään pöydissä. Niin. Ja, eli, mä jostain syystä näen, että se ei ole niin suuri ihme, että Kiina on onnistunut tämän liiton kapitalismin ja kommunismin välillä tekemään, koska tässä mun hassussa maailmassa, niillä on aika paljon samankaltaisuuksia. Okei, ehkä noin, mutta se on ihan mielenkiintoinen, otan niin kuin
ilahtuneena vastaan semmoisen selitysyrityksen, joka vois niin kuin avata sen, että miten me voidaan ymmärtää tätä, koska mä pidän niin kuin ratkaisena sitä, että me osataan ymmärtää oikein tämä kommunismi ja kapitalismin liitto, joka on syntynyt Kiinassa, jotta me osattaisiin niin kuin toimia lännessä niin, että siitä ei tule maailman valtias, siitä sivilisaatiosta, koska siitä on tulossa ja se haluaa sitä. Kiina haluaa sitä. Se haluaa olla maailmanvalta. Ja nythän, jos pitäisi veikata, niin mikä olisi veikkaus? Paljonko laittaisit likoa sen puolelle, että siitä ei tule? En paljon mitään, koska Eurooppa on heikko ja Yhdysvallat taantuu protektionismi. Kiina muuten, Kiina ja Intia, sallit sä tämän? Mm-hmm. Mä oon taas tällä alueella. Sallin. Kuitenkin sitä. Silloin niin kuin tyyliin 1000 vuotta sitten Kiina ja Intia yhteenlasketusti olivat 50% koko maapallon BKT:stä. Mm. Ja sitten nämä suurimmat kansallisvaltiot Euroopassa oli 1 tai 2% kukin. Ja Kiinan kaikki nämä keksinnöt ja taide ja tiede, ja siis aivan käsittämätön ylivoima. Mm. Siis se, miten pikkuinen olisi Kolumbuksen laivasto, joka meni Amerikkaan verrattuna siihen, mitä Kiina sai niin kuin aikaiseksi. Mm. Mutta se, miksi Kiina jäi satojen vuosien takamatkalle, oli protektionismi. Se oli nimenomaan tämä sulkeutuminen. Kyllä, mutta se oli myös valinta. Niin, koska sekin liittyy kiinalaisen maailmankuvaan, siis itseriittoisuuteen, että kiinalainen kulttuuri riittää kiinalaisille. Ne ei halunnut, niin kuin, mutta nythän siellä on alkanut uusi aika. Tämä on se, mikä minua huolestuttaa tässä ajassa, koska toden totta silloin, kun sulkeutuivat, niin ne sanoi siis, se oli siis teollisen vallankumouksen, silloin, kun näitä keksintöjä tuli solkenaan ja sitten niitä esiteltiin sinne Kiinaan, ja ne sanoivat, että meillä on kaikki, mitä me tarvitaan. Kyllä. Ja plak, maa kiinni, ja sitten kauheita asioita, ja 30 miljoonaa ihmistä kuoli nälkää, ja vähän myöhemmin pikkasen nopeutettuna. Mutta nythän ne ei ole sulkeutumassa. Ei. Ne ostaa Afrikan, eikö niin? Kyllä ne ostaa kohta Amerikankin, ne omistaa aika paljon sitä. Palasia Euroopasta, Pireuksen satama ja niin edespäin. Että eihän se ole siis, niin kuin me tiedämme, niin sehän ei ole sattuma. Ei, se on määrätietoinen ohjelma, jonka ne on myös julkistanut, tämä yksi tie, yksi vyö-ohjelma. Että niin. Koko maailma saatetaan ikään kuin heidän vaikutuspiiriinsä. Mutta samaan aikaan me heikennämme itse itseään. Kyllä. Samaan aikaan meillä on semmoinen yhteiskuntapolitiikka, jossa syrjäytetään ihmisiä, taannutetaan heitä siis ja jätetään lapsen tasolle, jossa niin kuin Huxleyn mallin mukaisesti jengiä pidetään turtana, muistatko Soma? Muistan, kun mä luin Tapiolan lukiossa, mä luin siis äidin, siis siihen aikaan osattiin semmoinen asia kuin lukeminen. Niin. Tiedätkö, että tämä on muuten katoamassa? Kirjallisuuden lukeminen. Ei, siis no, tätä tekstiä nyt jumalauta ei lue kuin meikäläiset. No, nämä on helpompia. Muutkin. Juu. Mutta mitä mä koitan sanoa on se, että siis äänikirjat. No saatanasta. Niin. Ymmärräksä? Eikö sä enää osaa lukea, kun sä kuulet kaiken? Niin. Mutta meillä on semmoinen vika, kun me kuullaan kaikki, niin se ei oikein tartu päähän. Joo, ja varmaan se kuunteleminen on myös erilaista nykyisin. Niin, sä teet kaikkea muuta ja ajelet. Niin. Ja se ei ole sitä keskittyvää itseä, siis omaa persoonaa rakentavaa itsensä rajoittamista. Mä kuitenkin uskon kielen voimaan, että siinä mielessä, vaikka siis kirjallisuus on kirjoitettua, niin sen vastaanottaminen voi olla muutakin kuin lukemista. Joo, kunhan nyt koitin laittaa vauhtia tähän, mutta silti mä oon huolissani siitä niin kuin heikkouden tämmöisestä voittokulusta. Tämä menee nyt aika sakeeksi ja myönnän siis Nietzsche, eikö niin? Niittynen. Sillähän oli tämä ajatus, on tämä niin kuin alistumisen ihannointi, tähän kutsui siis viehättävästi orjamoraaliksi. Sitten tuli tämä itsensä ylentämisen ja tämmöisen niin kuin hallitsemisen. Miten se menikään, että siellä missä ei ole tahtoa valtaa, siellä on alkanut mikä? Alentuminen. Alenneminen. Niin, eikö niin? Joo. Mitä muuten Nietzsche tarkoitti tällä niin kuin yli-ihmisellä, tai sä kirjoitat superhumanismissa? Joo, siis tämä Nietzschen yli-ihmiskäsitehän on yksi niistä, jonka natsit pilasivat. Että, niin. Mutta se on tehnyt paluuta, että ehkä siis sen takia monetkin Nietzschen ideat, että Nietzsche kehitti vaihtoehtoisia tapoja
ajatella niitä asioita, joista oli kehittymässä jonkinlainen konsensus eurooppalaisessa filosofiassa. Että hänhän otti niin kuin tehtäväkseen ajatella kaikki arvot uusiksi. Mutta tämä niin kuin vallantahdon käsite on minusta se niin hyvin kiinnostava Nietzschellä, koska siihen kiteytyy hänen tapansa nähdä paitsi luonto myös ihminen eri tavalla kuin tämmöinen darwinilainen ajattelu on, jossa nähdään, että luonto pyrkii aina niin kuin säästämään energiaa. Niin. Se pyrkii siihen, että toimitaan ekonomisesti, säästeliästi ja sillä tavalla ollaan voitokkaita suhteessa kilpailijoihin. Nietzschen teesi on se, että ei, että se on tuhlailevaista, se on runsautta, se on ylitsepursuamista. Niin luonto. Luonto ja kaikki olevainen pyrkii kasvamaan, ylittämään itsensä ja saa valtaamaan alaa ja vaikuttamaan muihin. Mutta se on niinku itsestäänselvyys. Se on hänen niinku näkemyksensä ja näkökulmansa. Niin. Ja se on niinku syytä ottaa tähän niinku darwinilaisen ajattelutavan rinnalle. Että mä en tiedä, päteekö se luonnonolentoihin, mutta ihan varmasti se pätee ihmisiin ja ihmiskulttuurien kehitykseen. Että ne on kehittynyt nimenomaan ylilyöntien kautta. Ei suinkaan sitä kautta, että ollaan nyt varovaisia ja säästeliäitä. Ei. Se on ylilyönnit ja ylitse pursuiminen, itsensä ylittäminen, riskin ottaminen, intohimo, niin kuin nykyisin sanotaan. Mä puhun niin kuin intohimon laista, joka on se, että siinä itsensä toteuttaminen on itsensä ylittämistä. Jos et sä ylitä itsensä, niin se ei ole intohimoa silloin. Kyllä. Ja se itsensä ylittäminen, se sattuu aina. Ei se ole helppoa. Sä joudut semmoiselle alueelle ja sä teet jotakin, jossa sä oot epävarmassa tilanteessa ja sä palvelet tarkoitusperiä, josta sä et ole ihan varma, mutta se johtaa johonkin. Mutta kun Nietzschellä oli siis tämä ajatus siitä kuilusta ja siitä, että kun ihminen on elukka, siis se on luonnonolento, mutta sitten sen pitäisi olla myöskin jotain muuta, vähän niin kuin Jumalan kaltaista, tämä Übermensch, tämä siis, että ihmisen tehtävä on tehdä matkaa siitä elukasta tästä luonnonolennosta kohti sitä korkeampaa, transcendenttista tasoa. Ja tämän kadottaminen tässä ajassa, meillähän suhtaudutaan siis joko huvittuneesti tai aggressiivisesti ajatukseen, että ihminen on tehty kasvamaan, siis se on tehty kehittymään ja vahvistumaan ja viisastumaan, ja jos tässä ei onnistu, niin syntyy kaiken näköistä surua ja kurjuutta. Mutta jos tässä onnistuu vähäisestikin kukin kykyjensä ja taipumustensa ja onnekkuutensa perusteella, niin siitä syntyy ylimääräistä, ylenpalttista hyvää, siis muillekin kuin itselle ja lähipiirille. Joo. Nietzschellä oli tietysti nämä ihanteet, jos hänellä sellaisista voi puhua, niin ne oli enemmän tällaisia, että hän ihannoi niin kuin tällaista ylhäistä ihmistä, joka on monessa mielessä hyvin vapaa. Niin. Et se vapaa ennakkoluuloista ja vapaa niin kuin kohtaamaan tieteelliset asiat sellaisia kuin ne on ja ottamaan tosiasiat semmoisena kuin on, mutta toisaalta ei ole mitenkään kääntynyt pois omasta niin kuin luonnollisesta kukoistuksestaan, että ja sitten kuitenkin harjoittaa myös askeettisia hyveitä, että Nietzsche pyrki koko ajan niin kuin kirjoittamaan kokonaan uudenlaisen tavan nähdä asiat, niin kuin särkemään ne merkitysliitot, jotka meidän ajattelussa on niin kuin muodostunut. Että jos sä oot askeetikko, niin silloin sä et ikään kuin nauti omasta luonnollisuudesta. Nietzsche on mun mielestä parhaimmillaan juuri siinä, että hän niin kuin särkee näitä merkitysliittoja ja saa meidät ymmärtämään, että me ollaan vapaita luomaan itse nämä uudestaan. Ja hänellä on niin kuin tavallaan se perusajattelu se, että meillä ei ole mitään annettua moraalia. Me kirjoitetaan se, me tehdään se. Sinä tässä kirjassasi 10 vaatimusta vapaalle ihmiselle, niin sä liität siis elinvoiman kasvun ja eettisyyden kasvun toisiinsa. Hyvä, että otit esiin, koska juuri sitä toivoin. Kasvun kävikin hyvin. Eli mä koen, siis tämä on erittäin jyrkkä karkeistus, mutta mä nyt sanon sen tässä. Silloin kun ihmisellä on vajetta siitä elinvoimasta, eli hän ei oikein, niin kuin, hän ei ole vitaali, niin hänen on vaikea olla eettinen. Silloin kun ollaan ahtaalla, niin on vaikea ajatella muita. Siinä ajattelee omaa selviytymistä ja omat tunteet ensisijaistuu. Mutta sitten kun elinvoima kasvaa, niin tämä eettisyys
alkaa muuttaa muotoaan esimerkiksi niin, että sääli voi korvautua myötätunnolla tai sä puhut paljon oikeamielisyydestä. Mm. Mitä se oikeamielisyys vapaalle ihmiselle tarkoittaa? Ei missään tapauksessa tarkoita puhdasmielisyyttä niin kuin Jeesukselle. Et se, niin. On, se on Jeesuksen virheistä pahin, siis vuorisaarnan virheistä pahin on tämä niin kuin oikeamielisyyden ja puhdasmielisyyden samaistaminen. Oikeamielisyys on mun mielestä sitä, että ihminen kykenee noudattamaan sitä eettistä järjestelmää, jota hän pitää niin kuin hyvänä ja oikeana yleistettävänä niin, että se sopii yleiseksi perusteeksi. Toisin sanoen tämä niin kuin Kantin kategorinen imperatiivi tässä taustalla, että silloin ihminen voi ajatella, että hän menee oikeamielisen suuntaan, kun hän pystyy tekemään sellaisia hyviä tekoja elämässään niissä tilanteissa, joissa kukaan muu ei voi niitä tehdä kuin minä itse voin tehdä. Semmoisia tilanteitahan meillä on paljon. Vanhemmuus on yksi niistä. Se kohtaa useita meistä. Siinä on semmoisia tehtäviä ja velvollisuuksia, joita ei voi siirtää kenellekään toiselle. Mutta tietysti yksinkertaisin esimerkki on siitä, että jos sä menet jossakin jonkun lahden ohi ja näet ihmisiä, joka on joutunut veden varaan, jos et sä pelasta sitä, niin se hukkuu sinne. Se on sun tehtävä pelastaa. Nämä on mun mielestä niin semmoisia tilanteita, joissa me niin kuin kohdataan tämä oman eettisyyden huuto kaikkein voimakkaammin, että vain minä voin tehdä tämän teon ja minun on tehtävä se. Ja jos sä ryhdyt herkistymään tälle asialle, niin elämässä on paljon niitä tilanteita. Kantilla oli tietenkin valtavasti ajatuksia, koska hän on ehkä niin kuin moraalifilosofisesti kyvykkään ihminen, joka koskaan elänyt. Tai hyvin lähellä ollaan. Joo, ja monilla muillakin filosofian aloilla, kyllä. Kyllä, mutta siellä on tämä ajatus, että paitsi tämä mainitsemasi kategorinen imperatiivi, niin hänellä oli tämä ajatus, että mitä tulee siis kanssakäymiseen, koska ihminen ja ihmisyys paljolti syntyy kohtaamisesta toisten ihmisten kanssa. Me yhteistyössä kasvamme ihmisenä, että ihminen on me. Niin siellä oli tämä ajatus, että ihmistä ei tule kohdella koskaan ainoastaan välineenä. Siinä on tämä, että ihminen on siis päämäärä ja väline yhtä aikaa. Joo, siis kategorisen imperatiivin toinen määritelmä on juuri tämä. Siinä muuten tämä juuri, että se muotoiluhan on se, että kohtelet toisen persoonassa olevaa ihmisyyttä aina päämääränä, ei koskaan pelkästään välineenä. Se on ihmisyys. Niin se ei ole yksilö, eikä persoona, eikä ihminen, vaan ihmisyys. Tämä onkin se just se juttu, että Kant täytyy ymmärtää tätä kautta, että Kantilla oli tällainen usko siihen, että on olemassa tämmöinen jossain määrin Jumalan luoma ihmisyys, joka on matkalla kohti moraalista niin kuin täydellistymistä. Ja nyt tässä mielessä täytyy sanoa, että Kantin ja monen muun kannalta ikävä uutinen on se, että sitä ihmisyyttä ei ole. Ja meidän täytyy luoda se. Tämä on se musta se iso tehtävä juuri. Mutta me ei voida ohittaa tätä kysymystä niin, että me, niin kuin on Yhdysvalloissa esimerkiksi on sellaisia moraalifilosofeja, tavallaan John Rawlskin kuuluu niihin, jotka yksinkertaistaa sen asian niin, että siinä onkin kysymys yksilön arvosta. Mutta ei se Kantilla alun perin ollut niin. Niin se ei ole siis yksilön ihmisarvo, vaan mikä se on? Se on ihmisyys. Eli sen Kantin kategorisen imperatiivin voisi tulkita jopa niinkin päin, että siinä vaaditaan ihmisiä palvelemaan ihmisyyttä kehittymään. Joo, mutta tämähän on luonnollinen tapa ajatella. Joo, mutta että se ajatellaan nykyisin tässä niin kuin individuaalisessa kehyksessä helposti niin, että siinä tarkoitetaan, että jokaisella ihmisellä on tällainen arvo, jonka takia jokaista ihmistä täytyy kohdella niin kuin päämääränä sinänsä, mutta ei Kant niin sanonut minun mielestäni. Me voimme sanoa niin, mutta Kant ei mielestäni sanonut. Mutta kyllä mä uskon siihen, että kun ihmiset on tekemisissä keskenään ja ne kohtaa ilman semmoista egoharniskaa tai semmoista ihmisiä erottavaa, tämä kreikkalaisten termi diabolos on siis irtiheittäjä, hajottaja. Kyllä mä uskon siihen, että jotain suurempaa kuin minä vaikuttaa siis minussa, kun mä olen tekemässä. No siis rakastellessa se on aivan itsestäänselvä asia, eikö niin? Se on tämmöinen niin kuin, siis aika kokonaisvaltainen fuusio. Se on muutakin kuin se yhdyntä, siis fyysinen
liittyminen, vaan sehän on siis valtavasti, valtavasti enemmän siinä liittyy. Eikä ainoastaan niin kuin tunnetasolla se liittyminen tapahdu, vaan mä koen, että se on suorastaan spirituaalinen kokemus. Ortodoksilla oli tämä, että Kristus minussa tervehtii Kristusta sinussa, jossa se sana Kristus viittaa siihen niin kuin kipinään tai siihen suureen. Olkoon se sitten vaikka ihmisyys. Se on se potentiaali, joka tulisi elää todeksi. Ja mun on helppo tavoittaa se ajatus, että se tarkoittaa sitä, että Jarissa on kysymys meistä. Siis mun sisällä asuu väenpaljous, johon muun muassa sinä lukeudut. Mä oon lukenut sun tekstejä ja mä oon pohtinut sinua. Ja tässä kohdatessa niin mulla on sellainen olo, niin kuin me oltaisiin tunnettu siis iät ja ajat. Ja sitten se menee vielä näin, että okei, mä oon 55 kohta, mutta minussa elää silloin, kun mä voin hyvin, myös se 5-vuotias Jari. Ja jos mä en kiellä sitä 5-vuotiasta Jaria, niin jotain hyvin semmoista niin kuin virkeätä minussa voi olla. Minussa elää myöskin 15-vuotias Jari. Ja sitten jos hyvin käy, niin minussa voi... Voi elää se 85-vuotias Jari tällä hetkellä. Matkalla jonnekin. Tavoitatko sä Jari yhtään, mitä mä yritän kuvata? Joo, sä oot niin nuori vielä. Niin. Mutta joo, kyllä mä tavoitan sen, että ihmisessä on tavallaan sisällään siinä omassa maailmassaan. No, kirjailijana mä puhun asiasta niin, että on kielen sisämeri, joka on se, mitä kieli on minulle. Ja sitten se yhtyy kielen valtamereen, joka on se koko kirjallisuus, mitä maailmassa on olemassa. Niin, kaikki koskaan kirjoitetut kirjat. Niin, ja ylipäätään kieli, joka on tietyllä tavalla, yksi sana vetää perässään kaikki muut sanat, ja se on niin kuin rannaton valtameri. Ja tämä on se niin kuin, tää sisämeren ja valtameren yhtymisestä kirjallisuus paljolti syntyy. Mutta että... Kuitenkin jokaisella on sisämeri sisällään ja jokaisella on ainutkertainen sisämeri sisällään. Ja se on minusta se kaikkein arvokkain asia. Tässä mielessä mä oon niin kuin individuaalisti loppuun asti ja kannatan sellaista ajattelua, että jokainen ihminen tekee elämässään vain sen, mitä hän haluaa. Ja sikäli kun hän tekee jotakin sellaista, joka näyttää siltä, että hän ei tekee jotain, mitä hän ei halua, niin silloin on kysymys siitä, että hän silloinkin valitsee sen, että hän sopeutuu muiden vaatimuksiin ja tekee niiden mukaisesti. Mutta aina ihminen toimii niin kuin sieltä omasta maailmastaan lähtien ja luo sieltä tulkintaa muista ihmisistä ja pyrkii vuorovaikutukseen muisten kanssa. Mä siis uskon, että ihminen syntyy tavallaan niin kuin yksinäisyyden tilaan ja sieltä käsin luo yhteyttä muihin. Et mä kannatan tämmöistä niin kuin sterniläistä ajatusta, että vauva ei synny sellaiseen kokemukseen, että se on yhtä kaiken kanssa, vaan siihen, että se kokee yksinäisyyden, erillisyyden ja tavoittelee sitten yhteyttä muihin. En mä edelleenkään tässä kuule mitään sellaista, mistä tarvitsisi tappouhkauksia ladella. Joo, siis ei. Se, että sun ihmiskuva pitää sisällään ajatuksen ihmisen arvokkuudesta, joka perustuu eteenpäin menemiseen ja tason nostamiseen ja hyödyksi olemiseen ja... Mikä siinä on näiden kollektivistien mielestä siis niin kertakaikkisen tuomittavaa? Tai? No ehkä se on se, että ei pidä etsiä vastausta vihan kohteesta, vaan vihaajista. No hyvä vastaus. Totta. Siis myönnän, että kun sun tekstejä lukee kolumneja ja näitä kirjoja, niin myönnän, että siellä on siis tämmöinen, että tämän hyvinvointikaanonin kritiikki on siellä läsnä. Eli kannustat selvästikin ihmisiä pohtimaan, että onko tämä nyt niin paljon sitä hyvinvointia tuottanut, että kun sittenkin kokonaisrikollisuus on kasvanut ja pahoinpitelyt kasvaa ja päihdeongelmat on erittäin vakava ongelma ja meillä on lastensuojeluongelma ja niin poispäin. Ja syrjäytyminen, joka ei, se syrjäytyminen on äärimmäisen mielenkiintoinen asia, koska he muuten, ehkä mä puhuessani löysin tämän pointin. He voivat olla vihaisia sun kaltaiselle ihmiselle sen takia, että sä esität, että tämä syrjäytyvä ihminen on vastuussa siitä loppuelämästä.
kaikesta huolimatta se on hänen elämänsä. Hänen täytyy jotain vastauksia antaa, jotta hän voisi löytää semmoisen elämän, joka on hänelle mielekäs. Ja tämän sanominen, siinä on jotain siis, joka sytyttää heissä niin kuin valtavan vihan. Ja joo, no sen verran ehkä just tätä niin kuin vastustajan psykoanalyysiä tässä voisi tehdä, että mäkin näen ehkä niin, että tällaiset kollektivistiset ideologiset ihmiset on usein tyypiltään sellaisia, että siitä ideologiasta on tullut heille tämmöinen psykologinen coping-mekanismi, eli he niin kuin turvautuvat siihen eri tilanteissa ja he eivät voi niin kuin luovuttaa siitä, että se ei ole poliittinen aate, vaan se on tavallaan psykologinen tarve, että on olemassa jokin ideologia, joka on ainoa oikea. Ja se on siis harhaisuuden muoto. Tavallaan joo. Se on vähän niin kuin uskonnollis-dogmaattinen yksilö on samantyyppinen. Mutta eikö se ole uskonto? Sehän on tämmöinen niin kuin se on siis uskonto, jossa ei ole siis jumalhahmoja. Okei, no siis kyllä ne palvoo niitä. Onhan niillä auktori. Nehän on hyvin usein nämä kollektivistit. Se on jännä juttu, koska ne on lapsia, ne kaipaa aikuista elämäänsä. Niinpä heillä on tarve palvoa. Siis siellä on tämmöistä autoritäärisyyden kaipuuta. On siellä varmasti tätä, joo. Kyllä, mestareiden mukana menemistä ja tämmöistä palvomista. Hei, sulla on semmoinen symboli, joka toistuu sun kirjoissa. Se on siis kaksi leijonaa, jotka katsoo eri suuntiin. Joo. Nämä Aakkerin leijonat. Tämä on sulle selvästi tärkeä, koska tämä on toistunut sun työssäsi. Joo, se on ollut mun kahta kirjaa lukuottamatta kaikissa kirjoissa vuodesta 1995 alkaen, jolloin mä julkaisin esikoisteokseni esseekokoelman asentoja. Ja silloin mä olin vuonna 1994 ostanut Kairosta teoksen, joka on siis niin kuin hieroglyfit englanti sanakirja. Niin. Ja sieltä mä löysin tämän symboli, jonka merkitys on eilinen ilta, tämä aamu, kaksipäinen leijona. Vähän sama kuin Janus Roomassa, se katsoo menneeseen ja tulevaan. Ja se kuvastaa hirveän hyvin sitä mun ajattelutapaani, tai jota mä pidän niin kuin ajattelutavan ihanteena, että kykenisi katsomaan menneeseen ja tulevaan yhtä aikaa silloin, kun miettii omaa aikaansa. Tälle Aakkerin leijonakuvalle on olemassa myös tämmöinen, ei se nyt ole musta esoteriaa, mutta se on tämmöinen mytologinen selitys, että toi näiden leijonien välissä oleva tämmöinen raa tai aurinkokehän hahmo, että se edustaa niin kuin päättymätöntä nykyhetkeä. Siis ikuisuutta, joka tulee nykyhetkessä. Ja tämä muuten on jännä juttu, siis taiteessa symboliikka kaiuttaa samoja teemoja, vaikka nämä tekijät eivät tietäisi toisistaan lainkaan. Esimerkiksi tämä minulle rakas runo Soutaja, jossa on yksi sellainen kohta, että ilta on ihmisessä ja aamu on outo, illasta aamuun. On ihmisen souto. Illasta aamuun on yöllistä matkaa, jos jaksat uskoa, jaksat jatkaa. Ja minä päässäni liitän nämä Aakkerin leijonat siis menneisyyteen. Eikö niin? Ilta on ihmisessä, sehän katsoo sitä elämää, joka on nyt iäksi kadotettu. Eikö niin? Menneisyys on menetetty. Ja sitten on tulevaisuus, mistä me emme tiedä. Aamu on outo. Tämä liittyy ajallisuuden kokemukseen. Niin. Tämä on hyvin, hyvin mielenkiintoinen asia sillä tavalla, että niin kuin T.S. Eliot toteaa runoissaan, että aika on ainoa absoluutti. Se on ainoa absoluutti, jonka me tunnemme. Että se on musta totta. Ihminen niin kuin tuntee ajallisuuden, niin kuin se, jonkun absoluuttisen sen ajallisuuden kautta. Mutta toisaalta aika on jotain semmoista, jota me ei oikein saada kiinni. Sitä ei ole niin kuin juuri näihin menneisyys-, tulevaisuus-, nykyisyysjuttuihin, niin kirkkoisa Augustinushan sanoi, että mitä on menneisyys? Sitä ei enää ole. Mitä on tulevaisuus? Sitä ei vielä ole. Niin. No entäs nykyhetki? Se on ääretön hetki niin kuin menneisyyden ja tulevaisuuden välillä, joten sitäkään ei ole. Missä se aika on? Mutta tähän liittyy hyvin se vapauden paradoksi, koska hautaa kohden mennessä me joudumme kohtaamaan sen kysymyksen, että siis mitä minun ihmisyydestäni tuli?
uskalsinko elää niin, että minut haudattaisiin niin kuin vapaampana ihmisenä. Mehän synnytään tänne tietenkin vankina. Eli niin kauan kuin ihminen on tämmöinen luonnonolento, niin ei ole vapaata tahtoa. Mm. Siis kaikenlaiset asiat sitoo sitä tahtoa. Niin, ja sitten ihan meidän tieteellisen maailmankuvan mukaan, niin meillä on kausaation niin. Laki, että... Syy ja seuraus. Niin, eli jos kerran syyt edeltävät seurauksia, niin missä välissä siinä se vapaus sitten on? Ja me ollaan kuitenkin luonnonolentoja. Niin, se on tämmöinen deterministinen se kaus. Se määräytyy syiden perusteella. Niin, sen takia mä ymmärrän oikein hyvin niitä tieteilijöitä, jotka on, niin kuin kannattavat tämmöistä neurobiologista determinismiä, että loppujen lopuksi kaikki on määrätty, että on vaan illuusio, että me luullaan olevamme vapaita. Mä ymmärrän heitä, mutta mä itse olen sitä mieltä niin kuin ihmistieteilijä, että ihmisten on pakko uskoa omaan vapauteensa, heidän vapauden kykynsä, koska jos he eivät usko siihen, niin he eivät usko olevansa ihmisiä. Ja he eivät myöskään silloin voi uskoa olevansa moraalisia valitsijoita, koska se moraalinen valintahan edellyttää sen vapauden. Meidän koko oikeusjärjestelmä lakkaa olemasta, jos ihmisillä ei ole mahdollisuutta valita, tekevätkö he jonkun rikoksen vai eivätkö he tee. Mä tein Yle Puheelle vapaasta tahdosta semmoisen monologin, jossa todettiin, että aivan oikein tässä fysikaalisessa maailmassa vapaata tahtoa ei ole. Tämä kausaliteetin rautainen laki, se on armoton. Mutta sitten totesi, että on kuitenkin paljon tutkimusaineistoa, ihan pätevää tutkimusaineistoa, että ne ihmiset, jotka uskovat pystyvänsä murtamaan vapaan tahdon sen olemattomuuden, tai siis jotka pystyvät elämään siinä illuusiossa, että sit kumminkin on myös tilanne, jossa seuraukset edeltävät syitä. Mm. Kato, se kulttuurinen ihminen, kun sä uudestaan ja uudestaan näissä kirjoissa aina vaan palaat siihen, varsinkin kahdessa viimeisessä, että luonnonolentona sä et voi olla vapaa, mutta kulttuurillisena olentona sun on oltava vapaa, jotta ihmisyys olisi siinä sun tarinassa mukana. Mm. Ja siinähän seuraukset, siis lopputulemat, edeltävät syitä. Mm. Mä annan esimerkki. Ensin sä oot saanut päähäs kirjoittaa tämmöisen kirjan. Se on se seuraus, eikö niin? Että jos sä olisit täysin viettiäs vankin, että mitä tämmöisiä kirjoittelisi? Niin, sitä voi pitää todistuksena. Samoin historian ennustamattomuutta voi pitää todistuksena siitä, että ihmiset on vapaita. Mutta nämä on tämmöisiä, miten mä sanoisin, niin kuin sekundäärisiä todistuksia, niin. Että sellainen niin kuin primääri looginen ratkaisu meillä ehkä puuttuu siitä ja sen takia mua on viime aikoina alkanut kiinnostaa sellainen mahdollisuus, että muuttamalla niin kuin ontologiaa, siis käsitystä siitä, mitä on, niin me voidaan saada tähän uusi näkökulma. Ja sitä mä yritän tuossa viimeisessä kirjassa niin kuin lyhyesti avata, että jos me otetaan peruskäsitteeksi muutos eikä oleminen, niin me päästään siihen, että sekä vapaus että kausaatio puhuvat muutoksesta. Ne on siis kaksi eri näkökulmaa muutokseen. Mä luin silloin, kun toi tuli, kiitos siitä, ja kiitos omistuskirjoituksesta. Mä luin yhdelle ihmiselle, joka on ihan perusfiksu, ja sitä 10 vaatimusta, jossa oli tämä elä vapaana vapauden ideasta. Sen ihmisen, siis hän on epäilemättä mua älykkäämpi ja ainakin koulutetumpi, niin hänen päänsä ei taittunut siihen, että pitäisi päästää irti siitä, tämä juuri mitä äsken kuvasit. Tämä human being on harharetki. Tämä olemisen palvonta. Semmoinen nerokas psykiatri kuin Gordon Livingstone, joka on kokenut elämässä aivan kamalia asioita, ja sitten se on häntä niin kuin avannut elämän sille mysteerille. Hän on muun muassa menettänyt oman aikuisen poikansa itsemurhalle ja muitakin kamalia asioita. Hänellä, Gordon Livingstoneilla on semmoinen kirja kuin... Too soon old, too late smart. Eli me olemme liian nopeasti vanhoja ja liian myöhään fiksuja. Hän siinä toteaa, että tämä human being johtaa eksistentialistiseen suruun. Ja human doing johtaa vapauteen. Puhun samasta asiasta. Niin etkö puhukin? Koska kyllä. Siis nimenomaan tämä mun... Että pitää siirtyä well-being-ajattelusta niin. Well-doing-ajatteluun, sisältää sen saman idean. Juuri niin. Niin, että me olemme tämmöinen, siis niin kuin Wittgenstein. Wittgenstein oli muuten sitä mieltä,
anteeksi, mä nyt tässä keulin näillä asioilla, mutta kun tämä viehättää mua. Mm. Siis Wittgenstein oli hyvin nuori, kun hän väitteli tästä traktaatuksesta. Taisi olla teini-ikäinen. No ei ihan teini-ikäinen. Joo, mutta oli hyvin nuori ekolla. Mm. Hän pyysi kustoksekseen Bertrand Russellia. Ja perusteena oli kuulemma se, että kukaan muu maapallolla ei voi toivoa ymmärtävänsä tätä. Mm. Hän oli aika varma siitä. Mutta tässä sun kirjan lopetuksessa puhut Wittgensteinin siitä, sekin taitaa olla siellä traktaatuksesta se ajatus, tästä tavallaan mystisestä ilmaantuvuudesta. Siis asiat emergentisti ilmaantuvat. Niin, on jotakin, joka vain ilmenee. Niin. Se on mystistä, niin kuin Wittgenstein sanoo. Siis se on se, mistä ei voi puhua. Ja mistä on siis pakko vaieta. Niin. Hänen mukaansa. Niin, me toimimme toisin. Mm, kyllä. Tässä ja nyt. Kyllä. Mutta onko se vapaus? Joo, se on minusta yksi vapauden ulottuvuus. Että se on ehkä se kolmas vapauden käsite, kun meillä on niin kuin negatiivinen vapaus, positiivinen vapaus. Sitten on tällainen ikuisuuden ulottuvuus, joka on olemassa ihmisissä niin kuin edelleen postmetafyysisenä aikanakin ja Jumalan kuoleman jälkeen. Se on niin kuin vaikea sanoa nyt luonnollinen, mutta mä sanon nyt luonnollinen, siis luonte asiaan kuuluva, ihmiselle asiaan kuuluva kokemus, että kun meillä on tämä meta-ajattelun kyky niin kuin tavallaan leijua omien mekin ajatusten yläpuolella. Niin, me olemme tietoisia tietoisuudesta. Niin, se oli se ominaisuus, joka Augustinuksen mukaan tekee ihmisestä ihmisen ja eroa eläimestä, niin tähän kuuluu kokemuksena, niin kuin Augustinuksellakin siihen kuuluu, tavallaan sellainen ikuisuuden, jumalallisuuden prinsiippi, että hän ajattelee, että niin kuin Jumala on läsnä juuri siinä asiassa, ihmisessä, mutta vaikka otettaisiin se Jumala pois, niin siihen jää kuitenkin sellainen ajatus niin kuin jostakin, joka ylittää tämän ajallisen absoluutin, siis jotakin, joka jää olemaan meidän jälkeemme ja joka on ikään kuin vastaus kuolemalle. Se on jotakin enemmän kuin vain minun yksilöllinen olemassaoloni, jolla on tietty ajallinen kaari ja joka päättyy. Että tavallaan se on sellainen kuin korkeamman vapauden ulottuvuus, jota ihmiset selkeästi tavoittelee runoudessa, taiteessa, miksei matematiikassa myös ja tieteen harjoituksessa ylipäätään. Ja se minusta niin kuin liittyy näihin itsesarvoisiin päämääriin, kauneus, totuus ja hyvyys, jotka on minun mielestä niitä varsinaisia päämääriä, ei siis hyvinvointi. Hyvinvointi on vain edellytys. Niin, se on keino tai se on perusta. Se on perusta, se tarvitaan. Vähän samalla tavalla kuin vain terve urheilija kehittyy. Näin, vammautunut urheilija voi vielä voittaa, jos taso on tarpeeksi korkea, mutta vain terve urheilija kehittyy. Samalla tavalla se hyvinvointi, se on ehto sille. Mä muuten uskon, että esimerkiksi Nietzsche jäi kesken sen takia, että hän voi niin huonosti. Aivan varmasti. Nietzschellä olisi ollut enemmän annettavaa. Joo, mä luin yhdestä teoksesta, että kun hän oli jossakin sodassa, niin sillä oli siis kaikennäköisiä ongelmia. Sillä laitettiin muun muassa tämmöistä happoenemaa, siis niin kuin happoperäruiske. Niin se tekee pahaa sille suolinukalle. Ei semmoista pidä tehdä. Joo. Mikä ihme, että hänestä tuli niin vihainen ja kummallinen. Kuollakseni en muista nyt lähdettä, mutta ajatus on siis tapailee tätä. Eli se menee siis näin, että liittyy elämän tarkoitukseen. Ja se väite kuuluu, että elämän tarkoitus on kuoleman jälkeinen kukoistus. Eli se, mikä meistä jää tavallaan iäisyyteen resonoimaan, koska me uskallisimme elää elämän, joka teki meistä ohikiitäväksi hetkeksi vapaita. Niin, jos sen siirtää ikään kuin lähemmäksi sitä, mitä jokainen ihminen on, niin no Montaignehän sanoi, että niin kuin tunteemme jäävät vaikuttamaan kuolemamme jälkeen. Se on tavallaan totta, että sen takia monet kuolleet ihmiset on meidän mielessä läsnä, koska ne on tunteillaan koskettanut meidän tunteita. Siinä on tarvittu siis joku tällainen, mitä Tolstoi pitää niin kuin taiteen perusedellytyksenä, että se tartuttaa tunteen. Toiset ihmiset tartuttavat syntyy meihin. Liikahdus, joka... Liikahdus. Ne tartuttaa meihin tunteen ja sen takia heidän vaikutuksensa jää meidän mieleemme. Ja sen takia me eletään siis ainakin niissä ihmisissä, joihin me ollaan tehty elämämme aikana vaikutus. Mutta sitten tietysti teostemme kautta me edetään
vielä sen ylikin, siis kaikkien töiden ja teosten kautta. Ja sen takia, kun mun teesi on se, että ihmisen täytyy elää sellainen elämä, että se on niin kuin kuoleman mittainen siinä mielessä, että kun me kuollaan yksin ja kuolema tulee niin kuin ojentaa kylmän kätensä, niin meillä on niin kuin antaa jotakin vastineeksi sille, jotain kuoleman mittaista. Ja siihen niin kuin ei riitä mitkään muut kuin, niin kuin työ, mitä mä sanon, työssä aikaiseksi, sitten rakkaudet siinä on ja sitten se, miten meidän jälkikasvu, lapset ja muu jälkikasvu. Ei oikein muuta ole. Ja sen takia mun mielestä se on suuren suuri petos, kun ihmisiä ohjataan ikään kuin tähän hedonistiseen onnellisuuden tavoitteluun. Ne ihmiset on todella huonossa hapessa silloin, kun napinvalaja tulee puhuttelemaan niitä. Niin ja se, niillä ei ole mitään annettavaa silloin. Se halpa hedonismi, se halvalla saatu nautinto, sehän ajaa ilon ulos elämästä ihan lopullisesti. No sekin on totta. Ja silloin, jos mä ajattelen tähän loppuun, niin yksi semmoisista teemoista, mihin sä usein palaat eri muodoissa, on kulttuurievoluutio. Ja jos uskaltaa elää täyden elämän, olla hyödyksi, siis tehdä työtä, rakastaa ja mun maailmassa myös luoda. Siis tässä ajallisessa elämässä, kun on siis loppujen lopuksi, niin meidän pitää luoda jotain, siis parantaa asioita, viedä eteenpäin. Niin se, miten me voimme edistää kulttuurievoluutiota omassa siinä mitättömässä skaalassamme. Siis faktahan on se, että meillä ei niin kuin tämmöisessä kosmisessa mittakaavassa ole kauheasti merkitystä. Ja sitten toinen on se, että kaikki meidän toiveet raukeavat sitten ennen mitä myöhemmin, niin meidän toiveet joko, jos ne toteutuu, ne osoittautuu tyhjiksi, tai sitten ne ei toteudu, jolloin tulee pettymys. Ja se, että oppisi elämään toivon tuolla puolen, siis että sä vaan, kato kun toivossa on semmoinen ongelma, että jos elää toivon kautta, niin se synnyttää paitsi siis pettymystä ja mielipahaa ja riittämättömyyttä, mutta se synnyttää myös kauheuksia, koska jos mietit, mitä kaikkea kauheita ihmiskunnan historian aikana on tehty, sitähän ollaan oikeutettu toivolla. Aina vaan oikeutetaan sitä ideologisemmalla, aina vaan kummallisemmilla jutulla. Ja sen takia meillä ei ollut sitä kuvaa, missä oli siis hakaristi, punaristi ja sitten tämä Isiksen lippu. Niin jos uskaltaisi elää sen toivon tuolla puolella, päästää irti siitä vaatimuksesta, että mun pitää elää toivolle. Kun mä uskon, että tämä Pandoran lippa on se elpis, se toivo. Mä uskon, että se oli itse asiassa kirous sekin. Että se ei ollutkaan helpotus. Että ei ole kauhean suosittua, mutta näin se menee. Jolloin se ajatus oli se, että me vain tekisimme mielekkäitä asioita. Ja se edistää sitä ihmiskunnan suurta tarinaa. Niin. Stoalaisesti niin. Tai zeniläisesti mielen tyyneyden tilassa teemme asioita toivomatta mitään. Joo, se on filosofisesti puhutteleva kuva. Mä luulen, että käytännössä psykologisesti näyttäisi olevan niin, että ihmiset tarvitsee sen toivon. Ja ne tarvitsee sen, että ne uskoo johonkin myönteiseen, jota on tulossa, jota kohti mennään. Se on se motivoiva tekijä. Ja ihmiset luo sen, jos ei sitä ole, ne luo sen melkein missä tahansa oloissa jonkun toivon itselleen. Niin, niinhän sitä hienosti sanotaan, että toivo on elämisen rohkeutta. Että ei oikein ole rohkeutta elää, jos ei ole sitä toivoa. Niin, niin. Ja uskovat ihmiset sitten panee sen toivonsa siihen, että jos minun ei riitä, niin sitten Herra hoitaa asian. Mutta se vaihtoehto ei tarjoudu enää kovin monille. Joo. Mutta on sinussa semmoista stoalaista apateiaa, siis semmoista, että en tarkoita, etteikö sinulla olisi intohimoa, mutta niin kun, sä et ole tarvitseva. Tarkoitan siis tässä, kun ei sun, minua ei tarvitse paljon stimuloida ja mä paljastun erittäin tarvitsevaksi. Mutta mä luulen, että sinua saisi vähän aikaa höykyttää ennen kuin sieltä tulisi se tarvitsemisen defenssi, tämmöinen niin kuin. Tätä ei selitä iällä, vaan sisäsoudulla. Olkoon niin. Ei, siis se on keskeinen osa, että sä olet siis jalostamalla tätä somaa, niin se sielu on saanut niin kuin kohottautua.
on se varmaan totta, että mä oon sillä tavalla fyysinen tyyppi, että mun täytyy niin kuin saada fyysinen energiaani liikkeelle, jotta mä saisin psyykkisen ja henkisen luovan energiaani liikkeelle. Että sen takia mulle niin kuin urheilu on tärkeää ja myös erottisuus on tärkeää. Eli tällaiset niin kuin fyysisesti sytyttävät asiat. Mä tarvitsen niitä. Et siinä mielessä mä en ole tällainen paikalleen asettautuva mietiskelijä, vaan mä tarvitsen niin kuin aika paljon rasitusta esimerkiksi siinä urheilussa siihen, että mä todella sytyn. Mä rakastan sitä niin kuin kamppailua rasitusta vastaan. Niinhän ne sanoo, että keho on portti mieleen ja mieli on sitten portti ihmisiin ja ihmiset on portti itse elämään. Että. Joo, ja tämä on muuten yksi niitä suuria minun henkilökohtaisia toivon asioita, että tämmöinen kehon ja mielen yhteys on alkanut uudestaan löytyä länsimaissa. Mä pidän sitä todella hienona asiana. Niin, ehkä se parantaa meidät tästä well-beingin kirouksesta ja me pääsemme siihen well-doingiin. Ja se tekee ihmisistä vahvempia. Näin se on. Jari, meidän pitää lopettaa. Meillä on velvollisuuksia molemmilla. Sydämelliset kiitokset tästä keskustelusta. Tämä oli rakentava kohtaaminen. Kiitos. Kiitos itsellesi.